Niin. Hyvää itsenäisyyspäivää vielä tänäänkin täältä meiltä. Mä ajattelin ensin, että mä otan meidän Lapinlehmän Nuorgamin pihalle, mutta täällä on niin liukasta, niin mennään sitten täällä pienemmällä Nuorgamin jälkeläisellä Ranualla. Ja Ranuahan se on nyt pari viikon päästä 6 kuukautta ja silti se on näin pieni. Niin tosiaan Pohjois-Suomen karjaa, eli Lapinlehmä. Ja Ranuan isä on Palkkion poika. Ja Ranua on yhtä kiltti kuin se äiti Nuorgam, että sitä pystyy tälleen talutella kuka vaan. Ja mä ajattelin, että jos ensi kesänä sitten Ranuankaan päästäis näyttelyihin. Näin. Ja Ranua on tosi utelias, että se on aina uusissa paikoissa heti katsomassa, että mitä siellä on. Ja tosi rohkea tämmönen. Ja Ranua tykkää, kun me käydään välillä kävelemässä aina sen kanssa. Ja tää Ranua, niin tämähän on myös mun oma vasikka, että samoin kuin Nuorgamkin, mut Nuorgamista mä teen sit esittelyvideon sitten erikseen vielä kuin toinen kerta. Ja mä halusin tosiaan nyt perustaa myös tän YouTube-kanavan sen takia, että kun tuli toivomusta, että olisi vähän pidempiäkin videoita, niin sinne on helpompi sitten niitä lisätä. Hyvä Ranua! Hyvä! Kato! Kiinnostaa nyt kaikki muu, kun pääs taas pihalle. Ranua näkee oikeastaan ensimmäistä kertaa lunta. Mutta ei ollut kyllä moksista. Ei mennä kukkapenkkiin. Päätettiin vielä jatkaa Ranuan kanssa lenkkiä. Kuvaaja vaan jäi. Niin. Se menee niin määrätietoisesti täällä eteenpäin. Mut nyt se ehkä tajua, että tässä on lanka. Tuolla on meidän ummessa olevien lehmiä ja tiinetti jehoja ja laidun kesällä. Jee! Yeah. Nythän se innostui. Se ei nyt ihan ymmärrä vielä näköjään langan päällä. Mennään tänne. Tässä ei onneksi ole liukasta, kun on lunta. Ei ole jäät. Ja Ossin pyörärata. Okei. Odota! Sinnekö sä vaan haluisit? Voi kun on kivaa. No niin, nyt tultiin Ranuan kanssa takaisin. Täällä on meidän pienimmät juottovasikat. No niin, kaverit jo odottaa, että voisit sä tulla. Peruutus. Katsotaan saadaanko me sua. Ja kaikki huutaa, että missä sä oot ollut. Moi reissu tyttö! No niin. Ranska haluaisi myös tulla. No niin, tuuppa Ranua. Ranua! Mennään takaisin. Kari tulee varmaan just jakaa teille rehuunkin, niin sä pääsit ruoka-aikaan kotiin. Niinpä. Jee! Hyvä kaverit! Niin, nyt on Ranua palautettu tänne. Siinä on Rambo ja muutkin. Reissutyttö Ranska. Niin, haluisit säkin. Ruhtinatar, joka on puoliksi brown swissi. Raakel siellä. Niin, minäkin haluun. Nonni!
nähdään. Hei hei!